Joka paikan höyläksi kutsutut läskirenkaat suoriutuu nimenomaan erityisen hyvin talviolosuhteissa, mutta siitä huolimatta, vaikka niillä on merkittävästi korkeampi rullausresistanssi, niin ne suoriutuu ihan kohtalaisesti myös tuolla maantielläkin. Mutta me ollaan yleensä nähty nimenomaan näitä läskirenkaita 26 tuuman rengaskoossa, jopa aina yli 5 tuuman leveyteen asti, mutta mitä jos renkaan kokoa pienennetään 20 tuumaan ja sitä leveyttä kavennetaan 4 tuumaan? No, sitten me saadaan niin sanottu miniläskirengas, eli vielä virallisesti läskirengas, mutta nyt vaan merkittävästi pienempi. Eli menettääkö nyt tämmönen rengastyyli sitten näitä läskirenkaan tuomia etuja ja ylipäätänsä millaista tämän tyylisellä sähköpyörällä on ajaa? No, selvitään se tässä videossa ja lähdetään ajamaan tällä GeForcen RS-sähköpyörällä. Lakiasiat tosiaan tästä alta ensin pois, eli GeForcea lähetetään sähköpyörä mulle testiin, mutta siitä huolimatta mä aion kertoa ihan mun rehelliset mielipiteet tästä sähköpyörästä. Jos sua kiinnostaa mahdollisesti ostaa tämmönen sähköpyörä, niin siellä videon kuvauksessa on sitten alennuskoodi. Ja samalla kun sä hyödynnät sitä, niin sä tuet tätä mun kanavaa. Mut olisi kyllä kiva tietää, mitä mieltä te itse asiassa ootte näistä miniläskirenkaista, koska nämä on kuitenkin aika erikoisen näköiset ja ylipäätänsä mitä mieltä te ootte? Onks nää enemmän niinku markkinointikikkaa vai onks näille ihan oikeat käyttöä? Jätä kommenttia ja mä vastailen siellä sitten, koska mua oikeasti kiinnostaa, että mitä mieltä kaikki muut on tästä. Eli lumessa ajo. Tää on nyt yksi näistä harvoista poluista, missä vielä on lunta ja ei ole latu käytössä onneksi, vaikka täälläkin on näköjään hiihdelty. Mutta siitä huolimatta mä nyt pääsin tänne ajelemaan. Ja nimenomaan, tossa itse asiassa vähän näkyykin niitä ongelmia, mitä tämmöisellä pienemmällä läskirenkaalla tulee. Eli kun tavallaan leveyttä ja renkaan kokoa on supistettu, niin mulla tulee tavallaan tässä nyt sitten semmoiset ongelmat, että periaatteessa tää pyörä nyt ei kellu lumen päällä läheskään niin hyvin. Ja siinä ei tavallaan ole sitä kontaktipintaa myöskään niin paljon kuin semmoisessa isompi läskirenkaisessa sähköpyörässä. Joten tavallaan mulla vähän pyörä voi ehkä vähän lähteä niinku tavallaan ohjautua toiseen suuntaan. Toki mulla voi olla ehkä vähän aavistuksen liian korkeat paineetkin tänne. Mutta nimenomaan, että tässä tulee niitä kompromisseja tällä. Et joo, mä voin nimenomaan tällä sähköpyörällä tavallaan kaasukahvalla kompensoida sitä aika hyvin. Et kyllä tämmönen 20-tuumainen menee täällä lumessa aika hyvin, mutta ei se ihan vertoja kuitenkaan vetele semmoselle kunnon 26 tuumaa kokoisille leveille renkaille, mutta ihan ok kompromissi, varsinkin sen halvemman hintansa takia usein. Miten sitten tää maantiellä ajaminen? Koska tää nyt on ehkä kaikista suurin heikkous nimenomaan tämmöisellä läskirenkaisella sähköpyörällä, niin itse asiassa mä sanon, että mun mielestä se on aika hyvä vaihtokauppa, mitä me tehdään tässä, koska meillä nyt tavallaan rengasleveys ja tarkoittaa sitä, että kontaktipinta on suurempi, niin heikkoutena on nimenomaan se toimintasäteen menetys tämmöisessä sähköpyörässä. Meillä kuluu enemmän energiaa sen pyörän liikuttamiseen, mutta koska meillä nimenomaan on sitä enemmän sitä kontaktipintaa, niin meitä ei haittaa, jos esimerkiksi vaikka sanotaan nyt, että tulee vähän loskaa, lunta, jäätä siinä tien varrella vastaan, niin ei mulla tunnu missään vaiheessa, että mä menetän mitään pitoa tai muut semmoista. Mä sanon kans sen, että mun mielestä on vaan helpompaa lähteä tän tyylisellä sähköpyörän liikkeelle kuin semmoisella kapeampi renkasella, koska mä tiedän, että mulla on periaatteessa jokaiseen tilanteeseen aika lailla sopiva menopeli. Näissähän vakiona ei välttämättä tule mitään ihan parhaimpia kumeja, niin siinä voi olla toimintasäteeseen myös siinäkin mielessä iso vaikutus. Eli jos sä hommaat tommoset vaikka esimerkiksi Schwalbet tai V-Tiresin kumit, niin koska ne rullaa paljon helpommin, niin siinä voi olla toimintasäteeseen vaikutusta jopa, mitä mä sanoisin, 30%. Että onhan se nyt aika merkittävä juttu, niin siitä mä ehdottomasti lähtisin suosittelemaan sit myöhemmin. Sitten tietenkin kun nämä peruskumit on alkanut kulumaan loppuun. Ja en mä nyt tiedä. Kyllä mun mielestä tää rullaa itse asiassa aika hyvin kuitenkin täällä. Ja kauniina päivänä, niin mikäs tässä on poljeskella. Eikä mua haittaa nämä pienet loskat täällä ollenkaan mun menoa. Mut miten sit maastoajo? Tämähän on kans vähän semmonen, koska nämä on aika pienet renkaat. Sit loppujen lopuksi vaikka leveyttä onkin jonkin verran, niin
Tuossa on jokunen vuosi takaperin. Oli se 29 tuumaiset renkaat, oli tosi kovassa huudossa, vitsi. Kaikki halus 29 tuumaiset. No niillä pääsee ihan mistä vaan maastosta. Ja, niissä on nimenomaan etuna se, että kun se rengas koko on niin iso, niin sit periaatteessa sä saat aika paljon helpommin sen pyörän yli kaikenlaisten esteiden. Mutta siinä on myös se, että 26 tuumaa kokoiset ja 4,8 tuumaa leveät läskirenkaat on itse asiassa niin kuin siltä rengaskorkeudeltaan aika samoissa kuin 29 tuumaiset. Joten se on semmoinen aika siisti kompromissi tietysti mielessä. Toki eihän noin niin kuin läskirenkaat niin missään teknisemmässä maastossa mitenkään ihan hirveän hyvin oo, mutta you know. 20 tuumaiset renkaat, niin näissä nyt tulee tietenkin se rengaskoon kompromissi on aika isokin, että tavallaan semmoisiin esteiden yli meneminen täällä sähköpyörällä on hankalempaa. Et toki täällä kaasukaavalla pääsee kompensoimaan aika hyvin sitä, mutta mä en ehkä suosittelisi tämmösiä 20-tuumaisia renkaat mihinkään todellakaan tekniseen maastoon. Et peruspolkuajot, niin siinä nämä suoriutuu vallan mainiosti, mutta sen haastavempaan ympäristöön niin en ehkä näitä ottaisi. Mutta nimenomaan joka paikan höyläksi aika hyvä. Menettääkö miniläskirenkaat nimenomaan näitä läskirenkaiden tuomia etuja? No, mä sanoisin, että nimenomaan ehkä tekninen maasto on se suurin haaste näille. Ja sitten jos on oikeasti syvää ja upottavaa lunta, niin silloin nämä ei kyllä selviydy niin hyvin. Mutta sitten taas toisaalta maantieajo ja semmoinen ylipäätänsä kaupungissa pyöriminen, niin nämä on aika lailla sama, ellei ehkä jopa paremmatkin, koska niissä on vähän kapeampi se kontaktipinta-ala kuin noissa isommissa läskirenkaissa. Mutta jos mä yritän nimenomaan miettiä semmoisen peruskäyttäjän näkökulmasta, niin mun mielestä nämä silti mahdollistaa tarpeeksi hyvää lumisuoriutumiskykyä ja semmoista yleiskäyttöä, että en mä oikeastaan näe hirveästi syytä, että miksi tämmöisiä pitäisi erityisesti välttää tai että näitä pitäisi erityisesti myöskään suosia. Että semmoinen ihan kiva väliinputoaja malli siinä mielessä. Mut jos sua kiinnostaa nähdä lisää sähköpyöräaiheisia videoita, niin laita ihmeessä kanavaa tilaukseen, niin nähdään sitten seuraavassa videossa. Se on moro. Mä en itse harrasta niin semmoista teknistä settiä, niin mulle tää on ihan ok. Se on tietenkin aina kiva, jos pyörä pystyy kaikkeen, mutta joskus myös budjettikin tulee vastaan, niin se on aina vähän siinä, että voisi semmoisen jonkun 10 tonnin joka paikan höylä varmaan ostaa, mutta kuinka monella on siihen varaa on sitten ihan eri juttu.